live. No, liikunnan futisjoukkue valmistautuu tässä matkalle kohti Puolan Varsovaa ja kentällä ollaan pikku pelaajahaastattelut. Tässä aloitetaan Tomi Kasanova Lahtisesta, niin minkälaisia odotuksia reissulla? No samanlaista kuin aikaisemminkin, että paljon fiiliksiä ja erilaisia tunnelmia. Erilaisia tunnelmia, mitä siellä toisella puolella penkkiä, niin Jaskalla? Parannetaan sijoitusta, se on niinku tavoite. Henkilökohtainen varmaan joukkueen. Hyvä. Mitä Saapo? No, mitäs tässä nyt, kyllä joka peli lähdetään voittamaan ja tässä FCV:ssä pari maalia, niin kyllä jatketaan nyt saman tien maaliputkea sinne. Oho. Ja Rio Ferdinand. Joo, no se on, että eka peli hoidetaan ja niin kuin Jakke sanoi, niin sitten sen jälkeen on kaikki mahdollista. Hyvä, kiitos.